Tervehdys arvoisat katsojat, tässä oltaisi Tokmanin autopesussa. Ja nyt semmoinen 16 euron pesu. Eli tässä on semmoinen juttu, että toi on toi tänä vuonna jo kertaakaan pesty auto ja nytkin on semmoinen tommonen tiet sulaa ja vähän loiskii, mutta tää on niin likainen kaiken kaikkiaan, että pelkästään takakontia avaamalla niin saa itsensä aika likaiseksi. Niin käydäänpä sitten Tokmanin autopesussa ja pitäisiköhän käsijarrukin ottaa pois. Noin, se oli hyvä pätkä tässä ja nyt mennään sen. Meillä on hissukseen, niin saadaan liuotinta tosta vähän. Tuleeko sieltä mitään? No nyt alkoi tulemaan. Tuonne peräpäähän varsinkin, niin saa vähän enemmän liuotetta pukata. Tosta. Noin. Sitten mennään asemiin. Joko se stoppakohta. Noniin. Siihen sammutetaan auto ja käsijarru päälle. Ei muuta kuin masinat laulamaan. Joo, tosiaan toi takaklasi on aika likainen täällä nyt. Mä nyt yritin ottaa siihen vähän tota liuotinta, mutta se on tietysti tälleen kun kuvaa, niin tässä on aina omat murheensa. Mutta kyyti on kylmää tämmöisessä pikkuautossa sitten, tiedoks vaan. Joo, mutta eihän siinä ruvetaan kohta rupea pesemään. Täällä oli lämmintä vettä ilmeisesti, kun höyryään. Vai oliko auto? En tiedä, tuulilasi ei kyllä ollut lämmin, mutta... Noin, nyt sieltä tulee siis lisää suihkuja tänne sivuun, joo, kylki. Joo, ei ole kovin monta kertaa tullut tätä tehtyä. Tänä vuonna ensimmäinen kerta ja nyt ollaan jo pitkän matkan maaliskuussa, eli mutta nyt se tulee tehtyä, sanotaanko näin. Ainakin tässä vaiheessa näyttää siltä, mutta ei sitä tiedä. Voin jotain jysähtää tähän, että eikö mukaan yskää akkuna vuoda. Tää on omituista. Voisin todettava, että vähän jostain vuotta. No tuonne on tullut pari pisaraa. No niin. Lisää turvallisuutta kuin Tonne puolelle ei vielä tullut vettä, mutta ehkä tässä ehtii. Tonne joku 2, 4, 8, 9, no toistakymmentä pisaraa tullut tonne. Tosta oven puolelta. Kuskin puolelta, mutta toiset puolet ei vielä ole tullut, mutta odotamme sitä jännityksellä. Nyt muuten varmaan tulee jo. Mä tykkään tästä harjattomasta pesusta. Tää on ihan riittävä tämmöselle ja niin tietysti harjallinen pesuhan voi tehdä naarmuja, mutta tässä nyt ei ole silleen väliä. Tässä on naarmuja ihan riittävästi muutenkin, mutta thank you.
muutama pisara lisää, mutta ei tule paljon. Jumala, takaikkunasta näkyy jo ulos. Oho! Sivuikkunat on vielä pesemät, mutta ne on varmaan seuraavana vuonna. Sit sitä vettä tulee. Meinaa myös vähän sisälle, mutta ei kai se. Välitä on pakko tehdä tää pesu, kun auton ovia kun avaa ja muuta, niin vaatteet likaantuu, kun on ihan harmaat noi ovet ja muuta, niin tää on semmonen niinku pakkopesu nytte. Ei viitti sotkee, mun takki meni eilen ihan likaseksi, niin mitä se nyt funteeraa, sivut on pesemättä vielä. Et nyt lähde minnekään, sivut on pesemättä. Nyt se ruikkii jotain kiilotusainetta. Eikö se, vesikö se mukaan noissa sivut tossa? En mä vähän epäilen kyllä. Ei, nyt se ruikkii sinne ainetta. Katsotaan, en tiedä oikein miten tää. Muista miten tää taas meni tää pesu. Et vetikö se tossa nyt samalla sivutkin? Ilmeisesti. Se varmaan vetäisi tuossa samalla sen. Joskus on silleen, että se on vetänyt erikseen tuossa päätä erikseen sivulla, mutta on 16 euroa halpis pesu, niin varmaan se muutaman liikkeen säästää tuossa. Mikähän siellä? Ai vittu, mä olin jo antenni irti. Voi helvetti. No, nää on näitä. Voi sahat, sinne tuli anteeni mun. Voi saatana sentään. Nää on näitä juttuja, mitä sattuu väli. Pitkä aika kesin, en mä muistanut koko anteeni, mutta. No, ei voi mitään. Nää on näitä. Tästähän saa hyvän lyhyen pätkän. Anteeni unohtu ottaa. No toiseen suuntaan ei nyt luulisi ainakaan ottava eteen. Älä nyt lennä siitä mihinkään. Anteeni. Pysy nyt siinä. Sinne se menee. Voi vittu, mun täytyy käydä noukkiis. Mut joo, mä lähden noukkiin tuon anteeni.